Hyvää päivää ja hyvää joulua ja tervetuloa katsomaan Toimistopoikien Testataan kaikki joulukalenterit -videota. Onko näin, että meillä on muutakin kuin suklaakalentereita tällä kertaa? On. Meillä on erilaisia elintarvikkeita ja myös ei-elintarvikkeita, vaan muita tuotteita. On mennyt kaupalliseksi. Eli Tietyllä tapaa. No, sehän on ihan positiivinen kehitys, mutta kehityssuunta sekin. Vaikea sua katsoa silmiin, kun toi antenni heiluu, kun sä liikut. Kumpi vie kumpaa? Pää tuntuu jotenkin raskaalta. Onko sulla joku yhteys NASAan tuossa antennissa? Mä kuulen ääniä. Mä juttelen alienillekin tällä hetkellä. Mut mennäänkö me suoraan ensimmäisen kalenterin pariin? Kuulostaa hyvältä. Mennään suoraan asian ytimeen. Herra isä! Toi jytky! Eihän toi oo jo DHL:n paketti. kuiva lihakalenteri. Vitsi, mä oon aina haaveillut tosta. Sama. Siis mä oon itekin himoinut tätä kyllä tosi paljon. Mikä sieltä tuli lisukkena? Niin joo, sit me reitataan nää jutut tonne. Kyllä, meillä on tier list näköjään täällä tänään, johon me laitetaan kalenterit paremmuusjärjestykseen. Arvatkaa hinta. 150. Niin, no tossa on 800 grammaa kuivalihaa, eli sehän tekee normilihasta, se tulee 0. Tämä sanoi, että tuolla on 140. Siis alv. Siis alva. Mä lowballaan. 79. Okei. 88,99. Joo. Okei. Tosi lähellä. Ja tosiaan suuri osa näistä kalentereista me ollaan saatu suoraan näiltä yrityksiltä ja meillä on täys vapaus sanoa mitä me halutaan. Raha ei ole liikkunut millään tasolla, mutta aina kun tulee semmonen kalenteri, mikä me ollaan saatu, niin tonne tulee tommonen merkki. Mut kuka haluaa avata? Haluatko Olli, koska sä oot ehkä lähimpänä sellaista lihansyöjää kuitenkin. No mä voin ottaa. Otaks mä tosta ton ykkösluukun? Ota. Hei, on proteiinia, mä tunnen sen. Miten sä voit tuntea sen? Tämähän voisi olla tiedätkö, joku Bulmentulan kalenteri. Ja sitten 24 luukusta tulee kahvakuula. Sehän olisi muuten ihan upea. Lihasta tehty. Otetaan kaikki omat. Voinko panna kakkoseen? Voit painaa kakkosen. Yes. Ja eikö me tehdä nyt niin, että jos 24 haluaa nähdä, niin alhaalla on linkki, liity Toimisto Plussaan. Siellä on video, missä näkyy aivan kaikki. Siis ihan kaikki, mitä ikinä on netissä näytetty, niin näkyy siellä. Joo. Ykkösluukku, Beef Jerky Sweet Shot. Eli makeeta tommosta, sweet and hot. Mikä sä sanoit ekana? Sanoinko sä Sweet Life of Jack and Cody? Mikä se on? Onks mä liian vanha? Se on tosi boomer. Eiks kukaan tiedä? Anteeksi. Joulu on Eiks peru. kukaan tiedä? Mulla on teriyaki, Ronilla on jävlas Gucci sauce. Joo. Chicken butt butt. Sulla on chicken siellä. Mä en oo mun mielestä koskaan vetänyt tämmöstä kuivalihaa. Oikeesti? Ei mun mielestä. Tosi hyvää. Hei, maistellaan. Kippis. Ei koskisi. Tää on niinku... Mieti, kun ootte jossain erämaalla ja on niinku... Ootte ihan niinku... Jatkakaa tarinaa. Oot. Siis mä haluan heti kyseenalaistaa sun tarinan, että ootte jossain erämaalla ja sit kun sulla on tää mukana siellä. Toi on niin näppärä kantaa repussa. On hyvä. En osaisi kotona tehdä parempaa. Niin. Mut sit kun tullaan tähän, että kyseessä on joulukalenteri. Me ollaan joulukuussa, me ollaan kohti sitä jouluaattoa menossa. Tuoko tää joulun? Kun sä aamulla heräät, sä nappaat tosta luukun, sä pistät teriyakin poskeen sulamaan, niin tuleeko sulle joulufiilis? Kyllä mä sanon, että tulee jopa. Munkin mielestä siis joulun kohokohta on ehdottomasti joulukinkku, joten tää valmistelee sun vatsaa siihen. Mites Roni? En mä tiedä, tää paketti on hienosti brändätty, nämä pussukat on kivoja. Ihan silleen tuhdisti kamaakin tulee. Normaalisti suklaakalenterissa on niinku yksi, totta kai tää on vähän kalliimpi kans. En mä kyllä ihan lämpeä. Mä tykkään enemmän makeesta. Niin, onko näin, että ei maailma ole vielä valmis suolaseen kalenteriin? Ja hintakin on aika suolainen. Mä laittaisin tän kyllä ihan tuonne voisin ostaa. Ehkä pitäisi olla palkkapäivä ennen sitä. Jep. Mutta sitten ostasin. Mulla on vähän silleen, että niinku ehkä tohon aika hyvä ja voisin nostaa välille, mutta kun ei voi laittaa. Mikä tässä mua häiritsee on se, että tässä ei ole mitään joulusta. Olisiko pitänyt olla pieni sinappihuntu tossa päällä? Pikku sinappihuntu, niin oltais oltu tuolla ihan niinku yläkastis, mutta kyllä mä sanon jää ite. Mun on pakko sanoa kyllä tähän se njää. Mutta tässä pitää muistaa, tää tuote on kuivalihafaneille. Mut kun mä tykkään itse esim. Niinku märästä lihasta enempi. Mitä se on se märkä liha? Pistääks me tää tonne aika hyvä? Aika hyvä menee. No, aika hyvä. No. Aika hyvä. Kyllä mä kaikkiin maistoin. Jep. Seuraava! Toblerone joulukalenteri! Let's go! Hassu kolmio, hehe. Mä just tuli itsellekin vähän ehkä semmonen pelottava olo. Mitä toi kolmio nyt viittaa? Niin, eli voisi olla tämmönen niinku
Illumination. Mitä se muuten tarkoittaa? Tulee niin paha olo oikeesti avata luukku. Jotenkin iskee lapsuus mieleen. Silloin aina sanottiin, että et avaa sitä luukkua liian ajoissa. Ja sit mä olin aina silleen, hei! Ei saa! Huomasitko Olli, kun kysyit, että mikä se Illuminati on, niin Roni skippasi sen kysymyksen ihan kokonaan. No koska me ei koskaan päästä tämän videon loppuun, jos me aletaan puhua jostain Illuminatista. Tää on joulukalenteri arvosteluvideo! On. Kevin, eikö se ole niin, että sä oot tehnyt tutkimuksia Keneen? Ronin Illuminatiin liittyen? Joo. No niin, lähdetään testaamaan Tobleronea. Onko se siis joku salaliittohomma? No. Siitä on paljon just todisteita. Toblerone makusta. Että Roni olisi niin Illuminatissa. Siis joku alien. Tässä on hinta. Lisko. Hinta on 13,95 €, 14 €. Ihan kohtuuhintainen sanoisi. Ostaisin. Sanonpahan vaan. Sulla tuli toi vaaleampi. Vihreä värinen paita. Sulla on normi Toblerone. Se yrittää kiertää niin paljon. Sullakin on toi valkoinen. Ei, ja eikö tässä on niinku, mulla on 3 tällaista. Eikö sekin ole joku taikanumero? Käännäpä toisinpäin. Illuminati. Eikö toisinpäin? Kato näin. 666. Tää on niinku kalenteri. Kuule, käännetään tota sun antennia. Kyllä mä sanoin, että Toblerone on oikeasti yhtiin parhaimpia suklaita ja sit kun se on yhdistetty tälle joulukalenteriin, niin on hyvä. Tää on kyllä todella hyvä. Tää herättää musta semmosen rakkauden tunteen. Niin varmaan Ronissakin. Mitä kohtaa? Teitä. Tää on nyt sitä, että saat mitä tilaat. Joo. Kyllä. Voisin ostaa. Sama. Perus Tobleronehan tää on. Niin sitä saat mitä tilaa. Onko se niinku hyvä vai huono? On se tosi hyvä. Et sä halua mitään sellaista, mitä sä et halua. Joo, mä sanoisin kanssa, kyllä kun sä tommosen nappaat aamulla suuhun, niin lähtee päivä takuulla hyvin käyntiin. Joo. Ei tuu mitään pettymystä. Kyllä. Myyty. Joo. Voisin ostaa. Voisin ostaa. Okei, eli 4/4 voisin ostaa. Yes. Oho. Mun on pakko sanoa, että voitteko ihan silleen pikkasen katsoa mun perään, koska mä oon koko ajan ottamassa lisää, koska mun tekee nyt mieli makeata. Ja noit kalentereet on vielä joku 40. Joo. Niin mä kuolen näiden kuolen jälkeen. Kuka siellä kurkkii? Oi! Onko dumbass? Dumbass-kalenteri. Mä muistan, mä oon joskus nuorena saanut tän kalenterin. Ja voin varoittaa, mä pettyin. Mä en yhdestä mausta tykännyt. Se oli se liila. Se liila. Oliko se Dumbledore? Mistä sä et tykännyt? Dumbledore. No ei siis. Ei se, kato, toi on... Mikä tää? Otas uusi yhteys. Ja käy se vitsi alusta läpi. Yes. Eli sä et tykännyt jostain mausta Dumbledore-kalenterissa, niin oliko se Dumbledore, mistä sä et tykännyt? Se tää saukee. Eihän tässä ole luukkuja. Mä oon 18 vuotta saanut tän kalenterin. Tosta noin. Eli sulki on ollut tää. Tää on mun siis lapsuus, tulee tästä mieleen. Tää on ollut mun kalenteri lapsuudessa. Hyvän kokoinen muuten toi 24 luukku. On! Siellä on joku pötkylä. Huomioikaa, hei, Dumbledore-kalenteri luottaa vielä ihmisen suojaton karkki. Ei oo paperia. Ihan pahvin makunen. Ei ollut marmelaadi. Ihan on niin hyvä. Nyt kun nämä paperit on jätetty pois, niin tää mun karkki oli ainakin imennyt tästä pakkauksesta tämän pahvin maun. Kai nyt kun sä pudosit tuosta pahvista palasen siinä mukana. Ja maistuu sitten. Veikatkaa hinta. No, tää on ihan 11,90. 11,95. Asia, mitä mä inhoan Dumbledoreissa on, että se jää hampaisiin kiinni. Siinä se on. Niin. Sitten kun sä oot siinä mistelinoksen alla ja pääsisit kisuttelee jotain, niin sit se on niinku virhe ottaa Dumble ennen sitä. Niin. Silleen, kuka tätä suutelisi? Onneksi meillä on mistelioksia. Mä en jaksaisi nuolla teidän kanssa. No, tulkaa tänne nyt. Tämähän maistuu pahvilta. Joo, Toisekseen tämä nimi vaikuttaa siltä, että se on aika jotenkin henkilökohtainen loukkaava. Ja kolmas on se, että otin marmelaadikarkin ja suoraan sanottuna mua niin kuin kusetettiin. Juu. Että ei ollut marmelaadikarkki. Mistä sä päättelit, että se on marmelaadikarkki? Koska se oli ihan täsmälleen samannäköinen kuin ne marmelaadikarkki. Okei. Kyllä mun on pakko sanoa, että noiden kaikkien skämmien kautta niin toi lähtee siis ihan joulupukin perseeseen. Tarviks Roni? Mä voin jeesata. Kyllä tää tonne alakastiin menee. Helposti. Ja se on nyt teistä kiinni, että kuinka alas, mutta mun puolesta voidaan ihan peru joulu. Sä sanoit, että joulu on peruttu, Kevin sanoo Nää. Roni sanoo Joulu peruttu. ja mä sanon tähän, että tää on joulupukin suosikki. Mulla tulee lapsuus mieleen ja näin aikuisielläkin tykkään tästä.
Se menee keskiarvoltahan, se menee njäähin varmaan sitten. Joo, sinne vaan. Ei koho, anteeksi. Sori. Ei oo. Seuraava kalenteri! Oi, nyt tulee. Oi. On muuten Pate Postimies passissa tuolla ihan koko. Vanha kunnon salmiakkikalenteri. Tästä voin sen verran sanoa. Mulla oli viime vuonna tää. Oliko? Oli. Ei oikeastaan ollut valittamista, mutta maistetaan nyt vielä. Aha. Tehdään laatutarkastus tänä vuonna. Erotiikkakalenterin näköinen. Niin. Mä sen sanoin ääneen. Eikö semmonenkin ole vielä tulossa tänään? Plussan puolella. Musta on aika hauska, että salmiakki luottaa siihen ominaisvärinsä. Nimittäin tämähän on todella joulun vihollinen tää väri. Mut sit luotetaan siihen, että mennään sillä asenteella. Niin, ne tiesitkö, että salmiakki ei ole oikeasti musta väristä? Se väritään mustaksi. Totta. Kuka sanoi? Mitä teillä tuli? Ihan perus salmiakkikarkki. No mulla on sitten tämmönen imeskeltävä kulkunen. Aasin kulkunen. No siis mä olin just sanonut, että mullekin tulee kuin aasinpallit. Joo. No Olli, miltä maistuu kulkunen? Onko silleen 2 päivää pidetty kalsarit jalassa? Noniin, mä en voi sanoa tätä. Sano. Silleen, että on suihkus käyty. Ja kuivattu pyyhkeellä. Puhtaalla pyyhkeellä. Just näin. Tää on tämmöistä jäppää, mistä niinku nuoriso sanos. Nyt napakat kommentit. Mä aloitan, mä annan esimerkin. Kalenteri ulkoasu, hyvä, priima, markkinoita yksi parhaimpia. Saat mitä tilaat. Hinta, paljon se on? 20. 20. Kipuraja olisi 18 €. Mä heitän tän aika hyväksi. Ei mulla ole mitään lisättävää, sama. Joulupukin suosikki. Voisin ostaa. Se menee sitten, tästä kun me katsotaan keskiarvo, niin se menee voisin ostaa. Joo. Oli aika hyvä. Ei vaan voisi ostaa. Voisin ostaa. okei. Joo. En oo samaa mieltä. Ja seuraava. Se oli pikapaketti. Nyt on taas ihan, palataan suklaan äärelle, nimittäin Lindorf. Nyt ollaan niin kuin siellä kaupallisen joulun syvässä päädyssä. Kyllä. Onko tää vähän jenkkimeininki? On. Mulla tulee mikkihiiri-animaatio Niin, mieleen. mulla tulee taas vähän semmonen aatelistoperhe. Ai jaha? Onko se joku aatelisto sukunimi, että on niinku se Von On. siinä? Se on Kevin Von Desser. Kevin Von Desser. Sijoituskästi. Hänellähän tämä löytyy. Punainen tuli mulla. Mulla tuli 2 palleroa. Tää on järkytty. Mä tiedän, tää on se mättökarkki. Jää, toi on kyllä ihan hirveä. Vähän yllättynyt, koska Lindt, jos olette käynyt Lindt-liikkeessä, niin siellä on näitä palleroita miljoonittain eri makuja. Niin tässä nyt kaikki on ollut tämän punaisen, totta kai joulun, värisiä, mutta kyllä mä nyt vähän ootin, että sieltä tulisi erilaisia palloja. Hyvin arvattava kalenteri. On. Mun mielestä juurikaan paljoa tämän parempaa suklaata ei voi tehdä. Tuolla maku, niin kenessä puhutaan, että on niin täyskielen makuinen, että sen koko kieli ja suu maistaa sen. Tää on sitä. Aion katsonut vähän Masterchefia. Mä. Joo, hei. Koko kielen kokoinen No se on ja maistellut vähän punaviiniä näin joulualla. Mä heitän tälle, tää on mättökalenteri. Paljon hintaa on mättökalenteri. Se ratkaisee. 2. Oh my god. Get out! En ikinä ostais tolla hinnalla. Niin. En ikinä. Mutta. Maku, siis toi on niin hyvä suklaa. Joo, meidän pitää kyllä vähän huomioida sitä makuukin. Se on kyllä, on toi niinku hyvää suklaa. Niin. Ansaitsee paikan kultaliha-kundin viereen. Ei todellakaan. Ei hintaa nähdä, ei. Mitä hemmettiä? Siis tolla saisi oikeesti melkein purjeveneen tää hinta. Niin sais. Niin. Alempaa. Väärinpäin. Oh my god. Toi on hyvä. Tolle. Siinä näkyy vaan se hinta, koska se hinta nyt on se kokonaisuus. Nimenomaan. Se hinta oli niin suolainen, että se on pakko laittaa noin. Kyllä. Veikeen värinen. Eminem! Guess who's back? 10 eri tuotetta tässä kalenterissa. Eli 2 kertaa tulee kaikki. Kyllä. Joo. Heittäkääpä nopea, että mikä on näistä kaikista huonoin? Bounty. Bounty. Mä sanoin, että se joka saa Bountyn, niin ottaa molemmat Bountyt, mitä täältä löytyy, jos syö molemmat. Okei. Snickers! Vitonen. Bounty. Mut sun ei tarvitse syödä molempia, jos joku muukin ottaa. No pikku Bounty! Mä otan täältä, no ihan tuttu ja turvallinen Twixi. Entä jos Bounty on semmonen asia kuin vaikka viini. Sitten kun sä täytät jonkin verran, niin saat yhtäkkiä juomaan sitä kautta syömään. Ehkä tää maistuukin hyvältä. Eikö se on nyt 30?
31. 31. Pushing 40. Jos se nyt rupeis vähän niinku... Niin oot sinäkin pushing 40. Kaikki me ollaan pushing 40, paitsi jotka yli. Nyt siellä on joku tyyppi kommentoimassa, että oikeesti Bounty on kaikista paras jne. Oot sä maistanut mitään muuta elämässäsi? Niin kuin oikeesti, syö vaikka peruna kylmänä. Sekin on parempi. Eli ei oo maku harjaantunut. Ei. Tässä on niin mättöä, eli tämän OVH-hinta tulee olemaan 24,90, ehkä yli. Mä sanoin, että en mä tätä 20 siitä yli osta. Yli 30 en osta. Tässä on se riski, että sun aamu on aivan pilalla. Sä lähdet oikeesti pähkinän, eikö mikä kookoksen maku suussa sitten. Mut haluat sä elämään yllätyksiä? Yllätys tarkoittaa, että joskus pettyy kanssa. Te tuutte yllättyä tästä, koska tää on nimittäin 14 €. Mitä? 13,95. Joulupukin suosikki. Älä nyt mene asioita edellä. Mä sen sanoin. Jää. Anteeksi. Mä sanon, se oli pakko sanoa. Miksi? Mä sanon, että et kommentoi kuin yhdellä sanalla. Mut nyt kun me mennään eteen. Kalenteri. Sä tykkää pettyä. No, haluat sä mieluummin 10 € nyt vai 100 € tai 0 €? 50-50 chance. Mä sanon sulle, että mä en halua tätä kalenteria. Menee aina fiilis, kun laitatte loton ja fiilistelette päävoittoa. Ehkä ostatte jonkun kämpän hirveällä velalla ja sitten ette voita. Siis Menee fiilis. Tässä on vähän sama idea. Siis teekö sä silleen, että sä meet lottoomaan ennen arvontaa ja ostat sen sun unelmien kämpän hirmu velalla? Ainahan ne voi sit myydä. Mä en tiedä, miksi mä käyttäydyn silleen, niin kuin mä vihaisin tätä kalenteria. Mulla on sama. Mulla on ongelma, henkilökohtainen ongelma. Tää on oikeesti hyvä. Mä en oo vaan patukkamies, anteeksi. Mun pitäis rehellisesti... Mä en oo ihan patukka hirveä mies. Mitä? Nää. Joulu peruttu. Voisin ostaa. Joulupukin suosikki. Okei. No keskiarvo on aika hyvä. Mä otan. Eikö sä sanoa, että tää oli value? No sanoin, mutta mun meni vaan fiilis, kun mä olisin halunnut mennä eteenpäin, mutta sit ei menty. Mut jos tää kalenteri ehkä oli pettymys, niin yksi asia mikä ei ole pettymys on vitsipizza. Nyt kaupoissa vielä saa. Ootteko lukenut? Kyllä. Sopii hyvin pukin konttiin. Kyllä, nimenomaan. Tähän ei tarvi paljon laittaakaan päälle. Morjesta. Sä oot tolleen noin lähellä. Mehän pystytään täyttämään tänä vuonna jo joulupukin kontti sekä pehmeistä paketeista että kovista paketeista. Meiltä löytyy TMP Store, tuossa alhaalla linkki, käy ostamassa sieltä jouluvaatteet. Pukin kontti ja kovaksi paketiksi sitten vitsipizza siihen kylkeen, niin voin kertoa, että tulee riemuisa joulu. Kyllä. Tää on hyvä siitä tää kirja, että mä oon lukenut tän 2 kertaa ja silti mä löydän täältä uusia vitsejä aina. Haluatko ottaa yhden siitä nopea? Mistä Superman ostaa ruokansa? Supermarketista. Kyllä! Tehnyt kotiläksynsä. Anna tän nyt se! Oisko KitKatti? Sehän on KitKatti. KitKatin 3D-kalenteri. Mä otan 13. Silläkin uhalle, että se on Kiinassa epäonnellinen. Mä sain joku superpallo. Mä sain Boltsin. Saanko ottaa 14? Ota. Hei, pipariukko. Onko piparin makunen karkki? Kysy vaan. Ei oo pipari. Siis musta tuntuu, että tää on semmonen kalenteri, että täällä on vaan niinku KitKatti eri muodossa. On pallomuodossa, on ukkelimuodossa, on patukkamuodossa. Tää on vähän nyt radikaali kommentti, mutta onko vähän halpa maku? Kuvaajalle palkkaa. Niin onko KitKat, onko se luksusbrändi vai onko se halppis? Mulla tulee vaan vähän mieleen vesisuklaata, halvat cornflakeshit siihen kylkeen. Bum bum bum. Eikä siinä mitään. Mun mielestä tää tuote menee samaan kuin kuivaliha. Jos sä tykkäät KitKatista, tää on sun tuote. Jos et, niin tää on pelkkää KitKattia eri muodoissa. Sitten sä tulet pettyä 24 päivää putkeen. Niin haluatko sitä? Et. Mä uskon, että tää on suht halpa. Mä uskon kanssa. Mä uskon, että KitKat on vähän tämmönen Alibaba-suklaa. 12,95. Inflaatio 11 €. Mä heitän tähän sen, että tää on valinta, jos sä tykkäät KitKatista, suklaasta, mutta jos sä haluat niin kuin elämän vaihtelua, niin sit sä et tätä ota. Mä heitän tälle ihan suoran. Aika hyvä. Mitä? Mitä? Nyt oikeesti? Senaatissa, kun se yksi senaattori kääntyy kongressiin vastaan, meillä on vielä vipuvarsi, meillä on ylivoima. 3-1. Mitä vastaan? Sun aatetta. Jouluperuttu. Okay. En mä lähde niin palas. Mä sanon jää. Mäkin sanon jää. Tää on oikeesti, tää on ihan... Tää maistuu ihan niinku... Ei tässä oo... Jouluperuttu. Sait puhuttu, ei ollut mitään. Itse asiassa okei, sä oot yli puhuttu muutkin. Kyllä mäkin sanon. Jouluperuttu.
Sori KitKat. Oliks tää saatu? Ei. Joo. Onpa kestävä kalenteri. Kyllä mulle tekee aina joulun se, kun joku kunnolla raivostuu. Mutta tääkin on tavallaan, että onko vielä julistettu joulurauha? No sepä just. Ilmeisesti ei. Ei oo julistettu vielä. Oo. Oi. Ei saa selvää mikä se on. Nyt on mielenkiintoinen. Eller är saltlakrits som vill njuta. Mitä täällä tapahtuu? Mutta siis tää on nyt ruotsin kieltä. Joo. Eli näitä ei perus S-Marketista taida saada. Mun mielestä ykkösluukku on kans tärkeä aina avata. Kyllä me halutaan tietää, että mikä on se taso. Mitä siinä lukee? Siis tässä lukee, että se on ammoniumkloridia. Siis sillähän putsataan joku auto. Täällä on tämmönen pinkki boltsi. Mitä Olli sai? No mulla on taas on tämmönen niin kuin klassinen pussi, muistuttaa vähän tyynyliinaa, jos olette käynyt jossain Jyskissä. Hei hetkonen, nyt mä luin tän. Tässä lukee Jalapeno Lime. Eli onko Jalapeno Lime? Voisiko päätellä? No vois päätellä, joo. Niin tää on vähän tulinen ehkä. Oi. Onpas stydikama. Ihan superstydi. Ihan jees. Siis oikeesti mä vähän tykkään jopa Loki. Joo. Ai. Ai herranen aika. Toi on muuten todella tuju. Toi on kun vetäis käsidesiin. Herran jestas sentään. Mistä sä tiedät? No siis kuullu juttu. On pukillakin off-season. Vetikö se oikeesti? Toi kirvelee meinaa niin sairaasti. Kevin ei tuu enää takaisin. Okei, tiedättekö mitä? Ass Blasters on tämän nimi. Ja täällä tuli, tässä luukussa on varoitus. Warning, extreme stark at risk. Eli varoitus. Ass blastit. Vedäpä yksi ass blasti. Kyllähän se joulu lähtee kunnon ass blastista liikenteen. Meneekö toi nyt niinku suu? KPS kumpi laittaa suu? Joo, okei. Eli häviäjä. Ko. Niin mitä? Käy takahuoneen puolella ja tuu takaisin. Mä tässä sillä välillä nautiskelen. Oi hemmetti. Mä tunnen kun se kasvaa. Ai hemmetti. Mikä kasvaa? Ai hemmetti oikein. Onko se tulinen? On! Auta Veikkanen. Ota säkin tää nyt. Se on jo. Nyt tänne. Näet sä tossa on jotain jäänyt? Kato, niinku näytteleks mä vaan. Sä oot punaisempi kuin toi sun huppari. Tuo on tää oikein. Tältä tuntuu varmaan, kun ei siinä taivaan porteilla, niin siellä ei ole sun nimeä listassa. Tää onko... Annetaan katsojien päättää, vai mitä, että on joulupukin suosikki? Hei, nyt mä vasta tajusin, että se ass blastihan on se, kun te menette pöntölle tänä illalla. Siis herranjestas, se on oikeesti paha. Herranjestas. Tää on ihan hirveetä. Nyt tulee semmonen euforinen olo. Vähän kuin olisi jopa Kuolemassa. Mä koen sen kuoleman kolmannesta perspektiivistä. Kurkku turpoo umpeen. Niin on siis. Nyt kun tää rupee helpottaa, niin tulee vähän semmonen rauha. Ehkä semmonen siis semmonen joulusauna. Hinta on 40 €. Ihan ok hinta. Juustokakkukarkki oli tosi hyvä ainakin. Mut tiedätkö jonkun todella rajun vatsataudin jälkeen, kun sä alat arvostaa taas elämää, niin nyt on se hetki. Ehdoton suosikki. Hauptlakritz. Oi! Ihan perinteinen Kinder Bueno kalenteri. On ihan maistia ja sitten heitääkö arvosana. Joo, on ihan hyvä. Mä sanoisin, että tää on sitä samaa kuin KitKat ja Dumle, eli jos sä haluat Kinder Bueno suklaata, niin tää on sulle sun valinta. Ei oo mitään yläriä. Ja hinta on 9,99. Hyvä! Tasaraha. Ei oo totta. Karkki, minkä sain, niin ei ollut hirveän erikoinen. Tuli koostumukselta mieleen vähän semmonen ehtoollisleipä. En oo pitkään aikaa päässyt sellaista maistausta, olisi kiva joskus päästä. Mutta en ehkä semmoista halua joulukalenterista. Mä heittäisin tän tolle njää-osastolle. Mä sanoin, että voisin ostaa niin kuin vähintään. Eli onks 2 njää, 1 aika hyvä ja 1 voisin ostaa? Joo. Eli onko se siitä aika hyvä? Aika hyvä. Joo, aika hyvä sitten. Mä sanon, että tää on kyllä vääryys. Ei tän pitäisi tähän kuulua, mutta... Siellä on monta vääryyttä. Kaap. Oh my! Nyt jätkät! Smart ass kalenteri!
17 on mun lempi no mero, niin mä otan sen tosta. Mä nyt kokeilen kanssa, että mä otan mahdollisimman ison luukun. Tänään saa melkein kokonaan mahtua suuhun. Mä oon semmonen peliautomaatti. Insert. Haluatko sä pelaa mulle? Joo. Mä pistän tän tota. Oi, kato, hei, tuplabootti. Insert coin. Noin. Musta vetää vipusta. Mistä vipusta? Kädestä. Tosta noin. Kato, ei jumala, 250 markkaa. Herran jumala. Se on toi parta ihan jotenkin smäikässä nyt. On, mutta eikö se oo kiva tää parta? On. Mä oon tehnyt kerran ton noidan nenä tohon partaan. Mikä noidan nenä? Siis semmonen partitrick, se oli silloin hotellissa. Noidan nenä, tiedätkö? Täytyy, että nämä karvat menee koko ajan mun suuhun. No joo, meni niin. Meinaat se niinku... No tiedätkö, semmonen pitkänenäinen noita. Ei se mikäänkään keskiarvopituinen. Veikko, otetaan ihan saman tuolla portailla. Ei, itse molemmat. Mut eikö se oo hauska temppu? Se jotenkin niinku, sit sä katot peilistä, Ihan niin se on ihan oikeesti. silleen, se näyttää pitkältä nenältä. Oikeesti? Miksi sä ikinä haluisit tehdä tollasta temppua? No mikset? Mut se oli silloin hotelli, sä olit saunassa. Niin olitkin. Mä muistan, kun sä sanoit sitä. Joo, mutta sä et uskonut. Mut sä kävit suihkussa. Sen jälkeen. Ei sen jälkeen. Mä olin tulossa saunaan. Mulle tulee vähän ulkopuolinen olo, kun teillä kaikilla kolmella on joku tarina tohon. Niin Haluatko sä? munkin pitää? Ota tää viikonlopuksi. Tuohan on muuten ollut Mikebackilläkin lainassa. Se teki. Johonkin bileisiin se halusi sen. Opiskelijan bileisiin se halusi sen. Vetikö sekin noidan nenän? Terkkuja mikä? Anteeksi, mä käyn oksentaa. Ihan oikeesti. No tää menee jo sit vähän bonuslevelille, mut sit jos sä haluat olla silleen niinku, että ei kato noita valehtelee, niin sit se nenä kasvaa. Se on semmonen Pinocchio-yhdistelmä, mut ei tollasta kukaan tee. Ihan sairasta. Mä heittäisin tän taas tonne Dumlen ja Kinderin niinku sitä samaa M&M's KitKat meininkiä. Hinta 13,80. Se on vähän liikaa. Mä voit kattoo sua enää silmiin. Mitä nenää? Mut sehän on vaan niinku ihoa. Siis... Tavallaan. Kyllä. Tiedätkö oli, kun on koirakylässä. Ja sit niitä karvoja löytyy vielä monen kuukauden. Seuraava kalenteri. Celebration! Cerebro! It's a celebration. Täälläkin on bounty. No niin. Onko? Jos tulee 2 bountyä putkeen, niin mä lopetan. Se on Milky Wayta kanssa. Mulla on Milky Waysta tarina sit, jos saan kertoa se. Joo. Mä otan Milky Way, se on 11 luukussa Milky Niin, sä Way. otat Milky Wayta. Mikä hotspot? Mikä? Matte. Maltesers. Jos sä saat Milky Way patukan, niin saanko mä sen? Vaidatko munkaan? Koska mulla on Milky Ways tarina. Liityks mäkin siihen tarinaan? Et liity, vaan siihen liittyy mun hyvä lapsuuden kaveri Toni. Okei. Ja rekka-auto. Onks mä sun hyvä kaveri? Oot, en mä Tonin naamaa oo koskittaa. Sä voit hyvälle ystävälle tehdä näin. No mä ajattelin, että kun puhutaan silleen, että veriveljiä, miksei myös nahkaveljiä. Mä otan 2/4 nyt. Aha. Mä otan sen nyt. Noniin. Mun mielestä... Miten voi olla? Kannatti. Mitä mä oon tehnyt? Tänään ei Ollin päivä Mitä mä oikeesti. oon tehnyt? Ensin vetää S-blastit ja melkein saa sydänriin ja siihen perään vähän jotain. Ehkä tää oli opetus. Eli tontut tarkkailee, älkää olko itsekkäitä. Mä koitan löytää nyt sen Milky Way patukan, että mä pääsen kertoa. Ei kattokaa kuinka monta bountyä täällä on tässä. Mä Siellä on väri suora. Sulla on Milky Way tarina. niin oikea tapa nauttia Milky Way patukka. Pienenä, oltiin pienempiä, käytiin kaupassa, ostettiin Milky Way patukka, kun se oli hyvä patukka. Sitten kun oli iso tie siellä Siilijärvellä ja meidän piti ylittää se tie, niin oli semmonen hauska juttu. Nuoriso ette tee tätä, mutta rekan alle jäänyt Milky Way patukka oli semmonen meidän spessuherkku. Eli se heitettiin se patukka siihen tielle, odotettiin, että kiitolinja ajaa sen päältä, silleen niinku, ja sen jälkeen mentiin poimimaan se ja sit se syötiin. Aika hauska. Tiedätkö, toi kuulostaa vähän, oot noissa... En mä selittää. Mä en muista enää. Ei mua kiinnosta. Yli 11 € niin joulu on peruttu. Joo. 3 bountin suora ja 24 luvussa bounty. Pikku bounty. Ja ei, voin sanoa, että ihan hirveän makuinen. Siis mä ostaisin ton suurimmalle vihamiehelleni.
Eli joulu on peruttu. Joulu on peruttu. Joulu on peruttu. Joulu on peruttu. Kyllä se on Christmas is not coming. Christmas. Christmas. Oi, aika hyvä tommonen. Onkohan jotain Christmas-meemejä? Jos ei oo, niin me ruvetaan TikTokia tekemään. Merry Christmas! No niin, ja sieltä tulee. Onko bonbon? Onks toi bonbon-kalenteri? Bonbon-kalenteri! Hei, tän mä haluun ostaa. On muuten upea näköinen. Tolleen. Opetettiin vapaa-ottelu. Haluaisit samalla tuolla pyöräytyksellä 24 luukua. Kattokaa minkä kokonen on 24 luukku. Siis toi on tommonen iPad mini. Voiko olla Bonbon iPad? Mut onko Bonbon suomalainen merkki? Ranskalainen. Mistä Ranskaa? Bonbon. Hyvä. Onko Bordeauxsta kotoisin? Pariisi. Pariisi. Vähän sieltä Pariisin ketosta. Mut hei näistä karkkeista, nää on hyvä. Mut paljon tän hinta on. Tää on aika iso, kiitos kun yhtäkkiä käden päälle. Ihan ennakkoon, jos tietää, niin jos tää on yli 30, niin me mennään pahasti sinne niin kuin no. Mä katsoin jo hinnan, mä oon katsottu, että ette tykkää tästä. Mä avaan ton kutosluukun vielä, kun taas tuli näitä. Ei toistoa. Ei ole hyvä merkki ollenkaan. Jos tää on yli 50, joulu on peruttu. Jos tää on alle 30, voisin ostaa. Ei. Voisit ostaa. Yli 50 joulu on peruttu. Yli 30 jää. Mun mielestä on vaan vähän jotenkin niinku tylsää, että täällä on näin monta niinku samaa pussia. Ja näin ei ollut mitenkään erityisen hyviä. Mut hei Kevin, kerro meille, paljon kalenteri maksaa? 2295. Mitä? Ei paha hinta. Tikkari hinta kaupassa 20 senttiä. Ei, mut näitä ei mietitä noin. Eikö? Ei mietitä noin. Toi on sama juttu, kun sä meet ravintolaan ja saat silleen, että mä tekisin tän lohen oikeesti himassa 7 euroa. Siis kilo perunoita maksaa 2 euroa. Niin, ei elämä toimi noin. Kyllä mä innostuin, kun mä näin tämän. Mä tykkään tästä kuosista, kivoja värejä ja näin, mutta mä ehkä se ulkonäkö sai mut odottaa pikkasen enemmän, sanotaanko näin. Eli sanotko, että on clickbait? Clickbait. Joo. Noniin. Eli aika hyvä. Mäkin sanoisin, että aika hyvä. Toi hinta yllätti niin hyvin, että aika hyvään annan mä. 2 aika hyvää, Roni. Voisin ostaa. Voisit ostaa ja mitä Kevin? Aika hyvä. Se menee aika hyvään hyvä. sitten. Eli aika hyvä. Nyt tulee. Elovena! Aika hauska arkkitehtuuri. Just olin sanomassa samaa, että mä tykkään simppelistä tämmöisestä. Tää ehkä rauhoittaa sen mielen aamulla. Ai se tuli patukka. Patukkakalenteri. Patukka. Eli onko tää välipalakeksi patukkakalenteri? Eikä aurapuurokalenteri. Mutta eikö se ole olemassa myös aurapuurokalenteri? Mut hauska idea tässä. Mä luulin, että täällä on pelkästään tällaisia patukoita, mutta toi on vähän erimuotoinen. Joo, ja tää on pehmeä. Mut mä sain joulun patukan. Uuniomena et toffee. Aika kuiva. Joo, kyllä. Tää on... Tää olisi pakko saada se maito kylkeä. Jos sä oot fitnessmalli, tai Niin kuin olen. niin kuin olette, niin saatatte tykätä. Kyllä mä pakko sanoa, että onhan tää kätevä, tää on hyvä. Mua kiinnostaa hinta. Se aina niin paljon vaikuttaa arvosteluun. Paljon hinta? 18,895. Joulupukin suosikki. Mun on pakko tehdä kansanterveydellinen ratkaisu. Ja sanoa, että tää on joulupukin valinta. Mä teen sen kansantalouden takia. Sen takia, että ei tule ihmisille selkävammoja. Onhan tää tämmönen terveellisempi vaihtoehto. Tietenkin vaikuttaa toi 24 luukku, että mitä siellä on. Muodosta päätellen, kun kaikki on pitkulaisia. Mitä jos siellä on vähän ehkä tasapainottaakseen, siellä on iso. Niin me ollaan laitettu kuivalihakalenteri aika hyvän. Ja mä voisin verrata tätä vähän niin kuin siihen. Sama. Niin ei tää missään nimessä mun mielestä kyllä joulupukin suosikki oo tällä perusteella. Allekirjoitettu. Myyty. Eli aika hyvä. Tehdään kaupat. Aika hyvä. Tulipa semmonen vaikutusvaltainen olo. Seuraava kalenteri. Nyt on kyllä mysteeri. Mikäs se on? Talven tunnelmaa kakaokalenteri. Ei kakaokalenteri. Ja tätä varten Okei. Valtteri Tonttu tuo sieltä 4 valko-venäläistä. Kiitos. Eli maitoa. Onko lämmintä maitoa vielä? Kyllä. Oi että. Kiitos. hei, tää on kiva idea. On mysteeri pakohuone tää, että miten sä saat tuolta ykkösluukut auki. Ne ei sieltä lähe. Etkä tiedä mikä numero.
etkä tiedä miten avata. Onko tää vaan säilytyspaketti? Onko tää sitten, tiedätkö, tällä tyylillä? Mieti, jos sulla käy näin keittiössä. Mikä on kokoa? Ei kun Kaakao. karamellikaakao. Eihän tapa. Ei, mulla tuli kokoa. Mä luin koko, niin mä olin silleen kookos. No se looginen. Ei, mä sain kaakaon. Mulla tuli kaakao. Hei, aika kiva. Minttukaakao. Hei. Laskettelukeskus, hei. Painanko nyt 2/4 tähän näin suoraan? No ota Forte Record, ota se siihen sitten. Ja mikä on 2/4 maku? Olisiko joku pipari? Piparikakku kaakao. Aika Elikkä kiva. arvasit oikein. Mulla oli ehkä erikoisin näistä kaikista. Mulla oli Strawberry Cocoa Mix. Mansikka. Mansikki, joo. Tämähän voisi olla hyvä pikkuinen. Mites, jos sieltä aloitetaan Ronin päästä, miltä se maistuu? Hyvähän toi on. Jotenkin vähän syntinen vetää 24 kaakao. Toisaalta on sitä isompiakin syntejä. Niin on nimenomaan ja se on, pitää nauttia välillä elämästä. Mut kysymys liittyen kaakaon syntymiseen, niin kasvaako siis kaakao oikeasti viidakossa? Ei. Miksi sä kysyt tollasta? No koska mua kiinnostaa. No miksi sua kiinnostaa? No koska Minecraftissa se kasvaa. Siis väitätkö sä Veikka, että siellä viidakossa on joku Snickers-puu yhtäkkiä? No tälleen on se peli opettaa. Miten, ootko sä ikinä Minecraftissa löytänyt sinne noidan luolaa? Tai siis, ootko sä nähnyt sitä? Noitaa. Niin. Sillä on aika iso nenä. Silloin Sehän on niinku vaarallinen. hörppö pitkä nenä. On hyvä. Ei oo niinku liian makea. Wow. No joo. Mut hei, kalenteri. Vielä On hyvä. Joo. Yes. Hinta. Tuutte ehkä yllättyä. 14 €. Joulupukin suosikki. On. Joulupukin suosikki, ehdottomasti. No niin, ei oo enää yksi näistä siellä. Oi liilakalenteri. Ei oo totta! Nyt se on siinä. Eumer Fishing kalastuskalenteri. Pakkaus sisältää teräviä koukkuja. Käsittele varoen. Okei. Älä syö, ellei ole kala. No mistäs me lähdetään liikkeelle? Ykkönen, mä oon sitä mieltä, että se pitää aina katsoa. Niin pitää. Niin pitää. Pieniä tämmösiä jigejä. Onko ahvenille tarkoitettu? No ainakin ahvenen näköinen. On. Ihminen oli syntyjään kala. Ja sieltä tuli vähän isompaa kaliberia. Mä sain isompaa jigiä. Okei. Oikein tuonne semmonen öljypinta. Niin no. Näitä ei varmaan niinku vois syödä. Mutta ei tekis mieli syödä. Uudet korvakorut. Pistetään saman tien käyttöön. Onks niissä koukut? Niin, kato, noi koukuthan, nehän saadaan sit näihin. Ehdottomasti on enemmän luukkuja vielä avattava. Täällä on tämmösiä paljon pienempiäkin lokeroita. Onks täällä, kato, täällä on pelkkiä tämmösiä niin kuin painoja. Mut hei, mikä on hinta? 35 €. Oi joo. Oho, se on huomattavasti kalliimpi, mutta nyt on niin kuin ajan patinaa kestäviä tuotteita. Eli tässähän näistä on paljon pitempää iloa kuin tommosesta Haribon kalenterista. Niin kuin näitä ei syödä. Niin. Niin kuin näitä ei syödä. Pakko tää 2/4 katsoa. No aina mennä. Tää on meinaa niinku tämmönen isompi tuote. Mikä tää on? Voiks olla jigikala? Joo. Kokku valmiina. Voiko Olli sanoa, että on isoin kala, minkä sä oot koskaan saanut? Aika paha. No siitähän on videomateriaali, kun mä oon kalan saanut. Missä se on? Muistikortilla mulla. Ajaa. Missä se muisti? GoPro, micro SD-kartti. No, mihin se laitetaan? No pakko se on olla joulupukin suosikki. Tää on toiminnallinen kalenteri. Tää vie ihmisen pihalle. Niin, Ja nimenomaan. tässä on se kansanterveys ollut tänään teemana. Tälle kalenterille mä annan joulupukin suosikin. Mä väitän, että tää antaa kalentereista kaikkein pisimpään sitä iloa. Ja tämähän voi tuoda rahat isosti takaisin. Mieti, kun sä pidät tällaista lohta kädessä. Lohen kilohinta kaupassa. Kyllä. Siitä voi laskea. 35 € kuulostaa tässä hetkessä aika paljon. Niin siinä säästää kyllä. Mutta pidemmän päälle. Tää on osake, jota kannattaa ostaa. Kävi. Milloin sä oot ollut viimeksi pilkkaamassa? Ketä? No ihan ketä tahansa. Kalaa. No tossa pitää mä S-Marketin siinä pihatiskillä. Mä sanoin jouluperuttu. Mitä? Joulu on peruttu. Mitä? Miksi? 1. päivä joulukuuta. Otaks mä sen suklaapalasen suuhun vai jonkun koukun? No on tääkin karkinlainen. Varo, siinä on koukku. Älä rupea mistään mausta höpöttää, kun eihän kaikki karkit maista. Pistävä maku. Sanoitko sä vakavissa, että joulu on peruttu? No, en mä tuolla tekis mitään.
Anyway, jos me ollaan kaikki 3 tuolla ja Roni pistää alas, niin keskiarvo on silti tossa jossain, että voisin nostaa. No se on nyt siellä voisi nostaa sitten. No, laitetaan sinne. Se menee sinne. Oi. Nyt ammutaan kovilla. Irtokarkit joulukalenteri. Siis onko tää kaksipuolinen? Oh. Miten voit olla irtokarkki joulukalenteri, jos kuitenkin oot niin kuin... Se on jo valittu se karkki. Mä rakastan irtokarkkeja. Mitä te aattelette? Joo, sama. Irtokarkeista tulee mieleen Pasi Viherahon video Näin säästät rahaa. Syö sieltä lattialta niitä karkkeja. Sillähän säästää rahaa. No sillä säästää rahaa, joo. Oi, mä saan näitä... Oi, on hyviä. Mitä nää on? Tämmösiä pulloja. No on mutta oikeesti hyvin. Kirpeä kolapullo. Mä sain näitä ruskeita sieniä. Täällä oli 4 karkkia sisällä, eli ihan kivasti kans. Näähän on joidenkin lemppareja. Nää on tämmösiä toffeja krokantisuklaita. Mä sanon tuosta aukaisemismekanismista, että ei oo helppo. Ei oo. On jotenkin liian jykevä. Ei. En tykännyt. Eikö sä tykännyt? Kyllä sienikarkki ei kyllä tänään mennyt. Irtokarkkipussithan jakaa todella paljon mielipiteitä. Ne on todella henkilökohtaisia. Eli se, että toisen irtokarkkipussiin meet, niin se voi olla sulle todella traaginen kokemus. Ja tässä on ehkä vähän se, että joku on valinnut sulle hirveät karkit. Niin. Missä ne on ne pääkallokarkit? Esimerkkejä Ei niitä vaan. oo siellä. Niin. Mikä siellä on? Ei kukaan. Siellä tulee tommosia ihan niinku... No, tää on hävikkikalenteri. Tää on hävikkikalenteri. Heitä nyt vielä hinta, niin mä haukun tän, mutta tää on joulua peruttu. 19,95. Joo, ei mihinkään. Oliko saatu? Hyvä. Ei. Teettekö te niin, kun te ostatte irtokarkkeja, että te ostatte myös vähän jotain pahoja karkkeja? Et sit voitte välillä syödä jonkun vähän pahemman karkin ja sit taas hyvät maistuu paremmalle. Ei. Mä en tietoisesti tee noin ainakaan. Mä teen. Se toimii. Kun mä oon avannut tässä 4 luukkua, mä en oo sanonut yhtään mistä mä tykkään. Jokaiselle jotakin on, ei mitään kellekään. Just, hyvin sanottu. Mieluummin 20 ostan 2 kiloa karkkia, pistän niitä minigrip-pusseihin ja ripottelen ympäri kämppää, sit mä etin niitä jouluaattona. Siis mä teen mieluummin niin. Kyllä. Anteeksi vaan. Mä olin niin innoissani tästä, mutta siellä on ne kaikki hirveimmät karkit. Toi joulu on pilalla. Ja seuraava kalenteri. Parfyymikalenteri vai mikä tää on? Eli taas on terveisiä Ruotsista. Katoko. Hieno tommonen vähän kuin Pippi Lundström-luukki on tällä näin. Pippi? No, Pippi. Kyllä ne ruotsalaiset osaa tämän brändäämisen. No sen ne osaa. Tätä kalenteria kun katsoo, niin mun mielessäni kävelen vanhaata Porvoota pitkin kaupungissa ja kattelen niitä liikkeitä. Brumberin lakutehdas tossa, menen sinne ja otan tämmöisen karkin. Oli. Viimeksi kun tää sama brändi kalenteri saatit luukun 13. Otatko sä taas luukun 13? Jos sieltä tulisi Ass Blast Part 2. Otit saman kuin mä. Mun ei tee tätä yhtään mieli. Onks kaikilla saman näköiset nää, kato? Mitäs teillä luki? Mulla luki kardemumma. Mulla on safran. Mulla oli vanilja, hashvialta ja salt. Mitä on saffron? Sauronin silmä. Oi, mä laitoin tän ihan vähän mun suuhun, niin en tykkää. Oikein. Siis, voit sä Veikka maistaa tosta toisesta päästä? Siis maistaa tosta. Tää on ihan mielenkiintoinen. Korvamaikku. Mitä hemmettiä? Oli ihan karmea. Maista tosta. Ihan siis järkyttävä. Ihan järkyttävä. Mulla on hyvä. Se nyt niitä voit takaisin laittaa. No ei me syökkää niitä. Lähtee jollekin Toimisto Plus jäsenet. Mikä toi maku oli? Toi oli hirvitys. Moottoriöljy. Siis tää on just se kalenteri, minkä Forrest Gump ostais. Miksi? Muutkin nyt. No mä näen sen. Ei, eläkkeelle jäänyt. Ottaa tän, ottaa konjakkilasin, koko juhlapyhät syö näitä toffeita ja nam ja oksentaa. Eihän tää hyvää ollut. Siis teillä on vaan tarpeeksi kehittyneet maut, te ette vaan tykkää saffronista. Maistoiko se sitä sauronia? Saffronia. Mikä se sauroni on? Saffron. No se on sen vadelma ja puolukan semmonen risteytys. Nyt ois maistunut geisha kuula meinaa. Kaiken tän jälkeen. Vihreä kuula. No mutta ehkä tulee Fatserin vastaava tuote. Oletko kuulla hinnan? 43 €. Ei herra. Eikä oo. Kun miettii, että jos oikeesti ostais omalla käteisellä rahalla, niin kelaa se harmitus. Se on uskomaton. Järkyttävä. Oi, herra jestas! Brain Brands. Ass Blaster vastaa Brain Blaster. Kumpi voittaa? Joo, nyt blastereita on joka suunnasta. Tää näyttää ihan Ass Blasterin. Niin onkin. Tää on ihan saman näköinen kuin Ass Blaster. Mä huomaan, että täällä on tää numero 18, on tämmönen pitkulainen. Mua kiinnostaa, että mikä on tämän muodon takana. Onks tää joku lakupiippu? Wow! Sour gum eli purkkaa. Juma, toi on muuten hieno. Todella hyvän makuinen. Vesimelonipurkka.
Ainoa vaan, että mun tekee mieli nielasta tätä koko aika. Joka sekunti mä meinaan tän nielasta ja purkkaa ei saa nielasta. Kuka kieltää? Mä oon kuullut semmosen jutun, jos sä nielasit purkan, niin se on koko sun loppuelämän sun mahassa. Ei oo. Kuka tämmöstä sanoo? Tutun tuttu, kerro. Se on oikeesti vaan puoli elämää. Onko näin? Mut jääkö se tonne jonnekin jemmaan? Se kun menee hitaasti silleen, että menee kulkuttavat sieltä sydämen kohdalle. Oho. Mistä lähtee sieltä pikkuhiljaa valumaan. Se riippuu siitä, että jos on esimerkiksi IBS, niin silloinhan se niinku saattaa liuta nopeammin tuolta, kun se pääsee tuonne vatsalaukkuvasti, koska IBS on ihminen, joka on paskalla sen takia. Niin silloinhan se niinku tavallaan tyhjentää tekee sitä vatsatyöskentelyä, kun pääsee niinku 3 kertaa nopeammin kuin muillakin sille harvaan. Niin silloin se on sulla ehkä 3,5 kuukautta. Joo. Onko ihmisillä, jotka nielee purkkaa, niin enemmän sappikiviä prosentuaalisesti? On itse asiassa joo. Mullakin. Mä sanoisin tälle kyllä, että tää on Aika hyvä. Aiku Mä vedin ykkösluku, tuli paha maku suuhun. Joulu on pilalla. Hei, mä en tykkää tästä niin paljon, koska tää mulle. Mun mielestä on tosi kiva, että täällä on paljon erilaisia kaikkea. Mä annan sen perusteella arvosanoja, joka on, että aika hyvä. Okei. No, se on sitten varmaan jää. Mennään sillä. Mä sanon, että tässä vaiheessa mulla on jopa ikävä lihakalenteri. Herran jes. Mun mielestä toi kuivalihakalenteri olisi pitänyt olla korkeammalla. Mulla on sitä ikävä. Huomasitteko, että tuossa tuli kalenteri just? Tuli muuten holvista läpi. Nauraa toi postimies Pate tuolla. Nyt on konjakkikalenteri. Tulihan se vihdoin. Mut nythän tähdätään taas tonne niin kuin iäkkäämpään ihmiseen. Joo, en mä tätä mun lapselle kyllä ostaa. Ei. Mutta onko tässä ikäraja? Tarvitaanko? Onko tässä niin kuin prosentuaalisesti alkoholia? Tästä pakko olla joku suoja-ikäraja. Hei, tää on vähän niinku Star Warsista se Death Star. En oo kattonut. Oh my god. Pitäisikö katsoa? Pitäisikö? Sen verran mäkin huispauselokuvia, mutta ei niitä Lord of the niitä ei katsoa. Miksei? Ne on ihan skeidaa. Jotenkin se Anakin Skywalker ei oo uskottava. Mut mikäs Natalia Portman? Kukas se on? Vasta näyttelijä. Sen rakastaja kautta sisko. Ai nyt mä spoilasin, sori. Ai niillä on joku romanssi. Se on eri hahmo. Se kuvio, kato. Natalia oli se, kenet ainakin tappoi sinne hotelliin. Miten, siis onko siellä avaruudessa joku hotelli? Kai nyt niitäkin pitää joskus vähän matkustaa ja yöpyä jossain. Ei oo uskottava. Miksei? No ei olla ihminen, siis ollaan me kuussa käyty, mutta ei siellä mitään hotellia oo. Vai ollaanko käyty kuussa? No sitä, ei se lippu liehu. Mä en kuuntele tuonne taajuuksiin. Mut hei, mä vetäisin ton jo ja mä sanoin, että tää oli hyvä. Onko tässä nyt sisällä se alkoholi? Joo, mä ihan unohdin, että... Joo, mä oon ihan humalassa. Tää on vähän kuin vetäis jotain Turpaan. alkoholitonta viinaa. Tulipa voimakkaasti. Tulee paha maku suuhun. Ja sit siinä ei ole edes alkoholia. Joten miksi teit sen? Tervetuloa Arvaa hintaa kilpailuun. 18. 19.50. Oikea vastaus on 19.99. Olli, onneksi olkoon, saat syödä koko kalenterin. Ei perhana. Yes! Ja kyllähän mähän annan tälle ihan kuule peruutustutka äänen. Tuut ja se menee alimpaan katalogiin. Joulu peruttu. Kyllä mä nyt vähän halunnut olla perisettä. Joo, joulu on peruttu. Joulu on peruttu. Joo, mä sanon, että No siinä on väliin, joulu on peruttu. joulu on peruttu. Nyt tulee, voin sanoa teille, kaikista painavin kalenteri tähän mennessä. Merry Hot Christmas! Hot? What? Noniin, ootteko te valmiita? Ass blast, ass blast. Ei oo totta. Onks tää taas joku tulinen? Mutta aika hauska kuva. Siinä on joulupukki ja palosammutin. Palsanmäki. Mitä sanoit? Joulupukki ja Palsanmäki. Täällä takana lukee kaikki, mitä täällä on. Tiedättekö te, olisiko muuten hauska? Mä en tiedä, onko se näin, mutta olisiko hauskaa, että se aina jouluaattoa kohti niin menisi tulisemmaksi? Voiko se olla niin? Mitä? Toi on mauste. Mä sain merisuolaa purkin. Sä sait kans merisuolan. Mikähän tää oli tää? Oho! No, herra jestas. Olli, anna mennä. Okei, tää on joku... Saaks mä kuulla mikä tää on? No taas yksi. Tää on tosi... On tää tulinen. Mä en sanoa mieltä. Aika tulinen. Tän nimi on Chillin Chili. Tää on valkosipuli joku suola. Mitä? Aino! Mikä tää on joku valkosipuli joku suola? Chili valkosipuli suola. Tulisuus 1/10. Oli todella jotenkin kuvottavaa.
Mikä se oli? Tuli vähän liikaa oikeesti. Sulla on Dark as Hole. Dark asshole. No, toisin sanoen. Ton jälkeen kyllä. Tulisuus 5/10. Herra jestas, Tää on oikeesti okei. tosi tulinen. Oi vitsi, mä en tiedä, se 10/10 on joku ihan sairas. Anteeksi, oikeesti. Nyt tuli liikaa. Arvatkaa mikä on kaikista tulisin. No. 13. No se on se. Se on aina se. Haluatko sä Roni varmaan sitten maistat sen tulisimman? Hinta 56 €. Oho. Sanoisin just silleen, että 50 jotain 5 € ja sulle tulee toi Dark Ash Hole joka päivä, niin on tää se on kova kuukausi. Voisin ostaa. Mä sanon sen, voisin ostaa. No mä sanon sen nyt sit kun mä rupeen miettimään. No, kalastuskalenteri oli hyvä, se ei välttämättä kaikille ole hyvä. Tää on hyvä, mutta ei välttämättä mulle ole hyvä. Eli ehkä voisin ostaa jollekin lahjaksi. Mites Kevi? Mun mielestä tää idea on hyvä, niin sen takia mä annan sen idean pohjalta paremmat pisteet, mutta kyllä mä silti sanon, että se on niinku njää. No mä laittaisin aika hyvä. Just silleen aika kuiva lihataso. Se on aika hyvä. Se menee aika hyvää sitten. Mä rakastuin tuohon kuivalihaan jotenkin. Mennään eteenpäin. Roni veti tossa chilit silmään ja nyt mennään seuraavaan kalenteriin. No, se kuivalihakalenteri tuli kyllä varmaan kaikille sitä ikävä vähän tuossa äsken. Sulla on kyllä nyt joku oma sponssi. Mut mikä sieltä tulee? Onko päivän ensimmäinen eurokalenteri? Hei, ihan legendaarinen Merry Christmas-kalenteri. On. Okei. Nää voi yllättää. Nää voi. Joo. Ja näihin on muutama hyvä tapa avata nää. Ehkä mä nyt otan tässä sen verran, että mä näytän mun nuoruudesta yhden tavan. Se on vaikka patchattu. Mitä? Tää on oikeesti korjattu. On väkivaltaisen näköinen tyyli. Eli teekö tän silloin ekana päivänä jo? Teen. Eikö tässä ollut ideana se, että sit kukaan ei huomaa, että se on avattu? No niin oli, mutta ne on vaihtanut tän. Kun sä pistät tän tähän perspektiiviin, niin tää muuttaa oikeesti ihan kaiken, kun sä katot tätä. Kaikki suklaat on samanlaisia. Onko niissä eri kuvio siellä toisella No puolella? varmaan se kuvio on jo eri, mutta niinku... Siis tää on ihan sama suklaat kuin noissa halvimmissa pääsiäismunissa. Paljon on tällä kalenterilla hintaa. Tää on kuitenkin valuekalenteri. Jos on yli 5 €. Ei voi olla, tää on pakko olla 2 € maksimissa. Jos on yli 5 €, niin ei edes laiteta tonne taululle. Oikea vastaus on 99 senttiä. No niin. Oho! Aika hyvä siihen. Hei herranen ajasta, toihan muuttaa ihan kaiken. Oikeesti, jos niinku tekee tiukkaa ja haluaa lapselle hommata se joulukalenteri, niin tässä oli hieno kuvio. Kyllä. Oli. Oli. Toimii niinku normi joulukalenteri ja sit siinä on sama idea. Mun mielestä tää maku, tähän yhdistyy muistoja juuri näistä vuodenajoista. Eli tälle on aikansa ja paikkansa. Oh. Kyllä. Mä heitän tässä sen just, että kun 99 senttiä, mitä sä sillä oikeesti saat kaupasta? Et mitään. Et yhtään mitään. Niin tää on siihen nähden niinku ihan siis tosi hyvä. Ja mä sanoin, että mä voisin ostaa. Voisin ostaa. No kun mä heittäisin tän hinnan takia joulupukin suosikiksi. Mä sanon kans suosikki. Okei, joo. Menee. Jotenkin musta tuntuu, että tuolta on vielä tulossa euron kalenteri, jossa on vähän eri muotoja. Ja tossa vaan niinku on nappula, jossa on joku kuvio, niin on se vähän tylsä. Mut 99 senttiä. Niin. On tää hyvä suklaat vielä, tää on suosikki. No, laitetaan suosikiksi. Se on suosikki. Oi, Mauri Kunnas. Eiks tää on niin suklaamunissa justiin se inhokki? Niin, oliko tähtimuna? Totta. Onko tää semmonen just budjettivalinta? Mä veikkaan, että tän on pakko olla vähän kalliimpi kuin toi äskeinen. Siinä on taiteilija ymmärrettävästi ottanut vähän välistä. Eri muotoinen. Mä sanoisin just, että mitä tästä saa maksaa, niin tää on niin kuin 2,90 ihan sen takia, että Mauri on ihan äijä. Ja kuuluu jouluun kyllä kattoo vähän joulupukin tai noita rumpua. Joo. Nyt kun on tuoreessa muistissa äskeinen kalenteri, se suklaa oli paremman makusta. Oliko? Mun mielestä tää on parempi. Tää on tämmöstä jauhosta. Tässä vähän joudut odottaa, että se maku tulee sieltä. Kysymys, nopea quiz. Lemppari joululaulu. Säkkäröi Paul. Mikäs se on se? Ota se. Cha cha cha. We wished you a Merry Christmas. Mä tykkään tosta, tiedättekö sen hupsis pupsis pimpeli pompeli? Mitä? Ei voi sanoa Kissa se tuommoista. takkia ompeli. Mä itse asiassa Mauri Kunnas joululaulukirjasta laulan tätä mun lapselle. Mitä tekemistä on joulun kanssa? Onko kissa ei ole joulueläin? No, Eikä nyt oli hiiri aika- kuulu joulupöytään? Nyt on tiukkoja mielipiteitä, hei. Ekaa kertaa semmonen fiilis jostain syystä, että tätä kalenteria mä en viitti rehellisesti arvostella. Mä arvostan Mauri Kunnista niin paljon, musta tuntuu, että se on hyvin vaikutusvaltainen henkilö siellä linnanjuhliskin kättelee sitä Saulia. Niin Tänäkin vuonna. tänäkin vuonna ihan varmasti. Niin sä niinku pelkäät hänen poliittista vaikutusvaltaa, että hän voi niinku asettaa sulle jotain lisäveroja. Siis jotenkin, tiedät sä, tuhota mun elämän. Kun sä oot niin Mauri Kunnas fani, niin voit sä kertoa mulle jonkun Mauri Kunnaksen teoksen?
Miksi sä haluat tietää? 7 koiraveljestä, pakko sanoa näin, koska sehän on se alkuperäinen Aleksiskiven 7 veljestä Nurmijärveltä. Kuulisiko sitko? Mitä? Ei, kun se kertoo sille maanantain työajan. Mä kuulin. Joo, eli mä tuun 8. Joo. Hinta 3,19. Joo, joten voisin ostaa. Voisin ostaa. Se suklaa ei ollut niin hyvä. Joo, ei ollut. Mä komppaan tossa, mut 3, no joo. Seuraava ei mahdu luukusta, hyvät naiset ja herrat. Oi, herra jestas. Terve! Siellä on puhdistamon kalenteri. Eli siis onko oletettavasti juomia luvassa? Onko siis puhdistamo ja jätevesipuhdistamo sama? Lemon limeade. Limeade. Miten sanot limeade? Lemonade. Ei siinä mitään äänää ole. On se äänetään, se on äänne. Mitä se on kirjoitettu? Mä oon ihan unohtanut ton koulusta, mutta sehän oli tärkeä. Äänne. YO-kokeissakin, niin ääne. 29 oppilasta on äänne. Eli englanniksi kun tulee E ja A-kirjaa, niin siihen pitää ottaa N väliin. Äänne. Otetaanpas sieltä nyt, mennään eteenpäin. Sama. Limeägne. Tää on jopa vähän viileä, onko tää ollut kylmässä? Siellä on kylmennin sisällä. Onko näin? Tää on pieni pakastin. Wow! Miten toi on tuolla? Tota ei enää oo kaupassa. Mä oon muuten yrittänyt etsiä sitä, ihan vaan niinku huvikseni. Tuleeko tähän ängääne? Miten se menee? Energy drink. Kyllä siihen tulee ääne. Yläasteen oppitunneilta tämmönen haussunassu partitemppu, eli kuullakaa. Oi! Onko niin, että tolle ei koskaan kuohu, kun tekee? Ei kuohu, ei. Hei, mä sain vihreä omena. Tähän ei tuu äänettä. Mäkin haluan kokeilla. Siis tähän väliin, mun on vaan pakko teille nostaa. Kotimainen Mä yritän naudan puhua teet ympäri. jauheliha. Otetaanko yhdet kuivalihat tähän väliin? Miten? Koska, siis tiedättekö te, nyt on aika sokerimeininki. Me maistellaan tämmöstä kotimaista Gambinalla maistettu kotimainen kuivaliha. Iso G. Wow. Hei sehän muuten, tämähän on niinku alkoholijuoma toi Gambina. Tää menee ykköseksi tää kalenteri. Sä teet uusinta äänestyksen. Äänien laskennan. Niin se ei nouse. Oli tosta aika hyvästä. Kapitolin valtaus. Onhan tää nyt ihan sairasta. No on tää nyt oikeesti hyvä. Siis 24 energiajuomaa. Puhdistamo nimestä voisi heittää, että toi kyllä puhdistaa tilin kanssa, kun tosta. Juomahan maksaa 3 € kaupassa. Nopea matikka, quick maths, 72 €. Tää maksaa nyt tässä yhteydessä 64,90. Mä sanon 66,6. Mä sanon 80 €, niin joulu on peruttu 70 €, niin jää. Paljon se maksaa? 39,90. Onko suosikki? Kyllä tää menee. Kyllä tää menee helposti. Suosikki. Siis joulukalenteri, haloo, juomajoulukalenteri on noin halpa. On upea. Täältä tuli After Eight-kalenteri. After Effects. Nice! Hei, 3D. Eli hei, nyt. Onko se ihan tismalleen samanlainen kuin KitKat-kitas? Ai, tää on huono ennen. Tykkäättekö After Eightistä? Joo vai ei? Joo. Aftereista tykkään. Tykkäättekö? Tykkään Aftereista. Mä en tykkää kyllä yhtään. Mulle tulee mieleen, että mä olisin niinku 5 tähden hotellin lounge-baarissa jouluna. Joo. Se on nätti se paketti. Ja yleensä se on aika semmonen ohut kuin tommonen ehtoollisleipä. Taas nosto. Sä huomaa, että sä otat näitä kirkollisia äänestäjiä. Sä haet, onko sulla jotain esikuvaa Olli tässä sun vaalikampanjassa? Nyt. Ei oo mitään vaaleja. Sakkaako ääni kristillisdemokraateissa vai? Tietenkin hei toi Pohjanmaa tärkeä äänestysosa. Joo, nää on nähty. Mut kattokaa, tää on London Bridge. Joo, mulla on sama. Kato, mikä tää on? London Bridge. Sama! Mikä sulla on? Sama! London Bridge. Tää on ihan niinku se tähtimuna juttu all over again. Kyllä mä näen, että se Elisabeth kuningatar on tätä viimeisillään syönyt. Ja ihan tyytyväisenä. Onhan tää aika kuninkaallinen maku. Niin. Mutta ei tuu yllätyksiä. Ei tuu kyllä yhtään yllätystä. Ei kun tämähän on pienempi nää. Niin on siellä niin noita palloja. Kato. Pallo. Millä se maistuu? Pallo. Kato. Pallo. Joo, sun pointti alkaa vähitellen tulla läpi. Sä et saa yhtäkään pisaraa dopamiinia tästä kalenterista. Paitsi, jos sä rakastat After Eightia. Mä jopa tykkään After Eightistä ehkä sen verran, että mä joudun laittamaan tän tonne, voisin ostaa katalogia. Mutta, okei. Saanko kääntää sun pään? Et fyysisesti.
Jos sä tykkäät, niin silloin sä ostat niitä erikseen. Jos sä haluat joulukalenterin, niin sä et osta sitä joulukalenterin muodossa. No mieti, kun sä oot koko vuoden vetänyt niitä aftereittejä normaalisti, sit tulee joulu, niin sä haluat vähän niinku uutta kulmaa siihen sen saman tuotteen nauttimiseen. Mä haluan pelata tän gameplayn läpi joulukuussa. 1. luukkuun 24. Mutta eihän tää nyt missään nimessä ole parempi kuin kuivalihakalenteri. Mä sanon, voisin ostaa. Tää on demokratia. Veikka, Mä voin sanoa mitä mä haluan. Te laitatte lappuun mitä te haluatte. Joulu on peruttu. Se on peruttu. Joulu on peruttu. No mä heitän joulupukin suosikin. Tää on demokratia. joulu on peruttu. Tontut. Joulu on peruttu. Oikeesti, nyt tulee se riita. No mäkin sanon kyllä joulu on peruttu. Mut jos Veikka sanoo joulupukin suosikki, niin se on jää. Sit se on jää. Tää on demokratia. Käy. Kunhan se ei mene ton samalle linjalle kuin toi kuivalihakalenteri. Ei voi päästä. Kyllä me vielä nostetaan se. Siis uusinta vaalit tulee olemaan vielä. Mä sen sanon. Aloitetaanko vaan alusta kuvat tää video? Riakaleisia kalentereja arvostellaan. Seuraava. No niin, toivottavasti ei ole mitään särkyvää. Mikä tää on? Tää on teollispukki. Niin on. Nyt ei oo hyvän näköinen. Nyt on... Okei, Anna mahdollisuus. Mahdollisuus. Pitää aina antaa Kyllä mä mahdollisuus. tuomitsen ihan ensi näkemältä. Mun mielestä siellä on yksi hyvä karkki. Arvatteko mikä se on? Se on kolapullo. Mutta täällä on myös Julle Nisse. Siinä lukee Julle Nisse. Juu. Mä vaan sanon, mutta fotaroitu. Aika päin. Niinku, en joulua kiroile, mutta Älä, don't judge the book by... Don't judge the cover but... Don't judge the cover but judge the book. Eli älä lue pelkkää takakantta. Joo, nää on niinku, mulla tuli Smartissa ja... Ei. Vaahtokarkki. Mä kyllä sanon tässä vaiheessa jo, että mä annan pisteet siitä, että nämä on todella erilaisia karkkeja. Silleen niin kuin oikeasti lapsuudesta karkkeja. Niin kuin vaahtokarkki, tikkari, tämmöstä pitkää nauhaa ja mun mielestä on niin kuin hauskaa, että tästä tulee oikeasti yllätyksenä silleen, että ai, tällaisiakin on olemassa. tää tikkari on hirvitys. Joo, näissä kolapulloissa niin lähtökohtaisesti tykkään. Näissä oli ihan liikaa sokeria, rapisee hampaisiin, tulee reikiä. Tyyppi syö karkkia valittaa, että siinä on sokeria. Missä on Hammaslääkäriliiton suosittelema kalenteri? Pepsoden kalenteri. Joo. Ai sä haluaisit avata jonkun hammaslankan ruuku. Jes, vaihtopää! Vaihtopää! Mikä tää on? Sait tommosen Dragon Balls balli. Onhan tässä nyt aika paljon valulee. Kaiken näköistä kivaa. Hirveästi vaihtoehtoja. Joka aamu saa uuden herkun. Roni, susta on tullut niin villi jätkä, että mä haluan nähdä kerran, kun sä vähän sekoot ja lyöt ihan täysin sun nyrkin tuohon ja pistät ton paskaksi ton suklaa. Pistä paskaksi. Mä haluan nähdä. Ihan niinku täysin. Pistä paskaksi. Pistä väsäksi. Viime hetki just kuvasti niin täydellisesti, mikä meno täällä on. Mä yritän kommentoida tota kalenteria ja te ootte silleen uga, haka rikki, uga. Onko se lelu sisällä? Roni! Mitä? Rikot meidän pingispallo! Ei! Ronja! Roni! Sä sen rikoit! Pongfinitin pingispallo! Tää on ihan... No, kato! Oliko toi pränkki? Siis mitä heille? Miten sä Roni voit rikkoa meidän pingispallo? Se siitä pingispallosta. Noniin, hinta 13,99. No ei oo paha. Ei oo ihan hirveen paha. Mä sanon njää. Ai, tää on aika hyvä. No, sinusta. Toi on isointa disrespektiä, että se on sen edelleen sen lihakalenterin kanssa samassa. Ihan oikeesti. Hävetkää. Niin on. No, keskiarvo on tossa puolesvälissä. Jotenkin tää postelioni alkaa leipiintyä selvästi työnsä. Ja nyt on 3D. Melkein niinku 4D. Vähän kuin piparkakkutalo. Jonnet ei muista. Tässä on luukkuja niinku ihan ympäri ämpäri. Täällä sivuillakin on luukkoja. Onko se olla mahdollista? Upea. Kai se on. Tässä on käytetty luovaa mieltä ja ihminenhän on luovimmillaan niin erittäin luova yksilö. Mitä täällä tapahtuu? Eikö menikö tää rikki? Se meni rikki. Ei, Roni taas! Miksi sä rikot No, se oli heikkoa tekoa. Jos sua ärsyttää joku, niin ei sun tarvii rikkoa kaikkea. Kattokaa minkä kokoinen yllätys. Peukallon kynnen kokoinen. Mitä luukkuja laitetaan? Saisiks mä Veikka? Päätät mulle please. Mä otan sulle 2-3. Noniin. Sieltä tulee hei. Kinder. Näähän oli lapsuudessa erittäin kova tuote. Pakko sanoa tästä arkkitehtuurista, että tää ei pysy kasassa. Tää ei oikein pysy kasassa. Tää on hieno tää 4D tämmönen talo, mutta ei tää pysy kasassa. Just näin.
Katsotaan, maistuuko paremmalta kuin Ronibackin muna? Ei voi. Onko sisällä frisbee golf-lelu? Puhutaanko palkasta? Mä tarjoan tuplat. Siis no ihan ok, mutta aika... Mut hei, 4D, Kinder House. Eikö ne ole jotain 4D-dokumentit myös? 4D. Poika, joka söi puskaa. Esimerkki luovuudesta, mistä just puhuttiin. Olli Kokkola, hyvät naiset ja herrat. Ei oikeesti. Suomalaisen improvisaation lahja maailmalle. Vedäänkö mä sen evoluution tässä samalla? Tähän samaan katastrofiin. Arvatkaa hinta. No mä en kerro. No se on 28. 24. 21. 15,50. Mä oon sanonut jää. Joulu peruttu. Aika hyvä. Jäähän se jää. Nyt on semmonen, ettei mahu luukusta. Oho! Patukat kalenteri. Patukat kalenteri. Siis nyt uskoisin, että kuluttaja saa juuri sen, mitä hän haluaa. Ootteko te patukan ystäviä? No kun mä vähän aiemmin tuossa pohjustin, että en oikein oo. Tää on mulle henkilökohtaisesti tärkeä tarina, mutta koska tää ilmapiiri on tämmönen, mä en voi kertoa sitä ilman, että mua tuomitaan. Voinko mä sen kertoa? Ei sua tuomitse kukaan. Mä muistan pienenä. Tää ei oo vitsi, kun tää on oikeeta. Muistan pienenä, mä kävin jääkiekkoa treeneissä. Ja sitten, kun mä tulin treeneistä suihkusta autolle ja ukki ootti siellä, niin ukki tarjosi mulle aina patukkaa. Eli muistoja nuoruudesta. Mulla on suffelista yksi tarina armeijassa. Ammuin noissa parhaan tuloksen koko joukkueesta ja luutnantti antoi mulle palkinnoksi suffelin siitä. Ja seuraavan kerran kun tultiin ampumaan, niin olin sitten väärin kohdistanut ja ammuin kaikki sitten naapurin tauluun ja sitten siellä koko komppania huusi, että anna se suklaapatukka takaisin. Menee fiilis, jos mä saan suffelin täältä nyt heti. Se on se mun suffeli. Kyllä mä haluaisin nyt ukin jimipatukan täältä. Damal! Jotenkin... Katsotaan nyt mikä tää 15 on, kun tää on niin valtava mötkö. Kismet. Aina kiva. No mutta, mikä on paketin hinta? 29,60. No siis 24 patukkaa. Eiks patukka maksanut Voinko sä Minecraftissa tuut sinne kylään ja ne kyläläiset ottaa sut vastaan? Ja... Tai ihan vaan, että met Siilinjärvelle. Siis... niin, no joo. Hei, no kyllähän tää on Tää on ihan niinku Seuraava kalenteri. Mitä nyt oot sä kunnossa? Posteli on jo ovesta läpi. Okei, tää on tämmönen munanmuotoinen. Ja siinä on vielä hattukin mukana. Hei, naurat sille hattu. Tuli hauska vitsi mieleen. Onko toi hattu ihan käyttistä? Onhan se. Tuliko se tossa mukana? Joo, totta. Nyt tulee muuten aina mukaan. Otetaan ylös. Joo, tonahan maksaa kaupassa joku 5 euroa. On massiivisen kokonen on tämä kyllä tämä. Kinderiä taas. Tässä mä ootan Kindermunaa Kinderkalenterista. On ja tässä on huomaa, että nämä luukut on tämmösiä, tässä on vähän niinku saluunan ovet. Ja mikäs muukaan kuin Kindermuna tulee sieltä. Tää loves some muna. Onks tossa seiskassa kanssa? Joo, ja sitten täällä on tämmösiä lintujakin kyydissä. Tää on Saksasta tullut tää muna. Tässä lukee Uberranchung. Joo. Hetkinen, eikö meillä ollut joku Kinderkalenteri? Tuo Kinder-talo ja Kinder Bueno. Aika paljon Kinderiä. Kinder koittaa kyllä ujuttaa itsensä tonne hyllyille. Vähän liikaa. Bro's doing too much. Munakalenteri 27 euroa. On se paljon. Hattu oli kyllä kiva. Hattu maksaa varmaan 10 tehdä. No kyllä mä sanon, että hattu nostaa ainakin 1 pykälän ylöspäin, mutta jos me lähdetään tosta joulun alapuolelta, niin kyllä se tohon jouluperuttuun päätyy. Mä annan tälle joulu on peruttu äänen. Joulu peruttu. Ihan suora. Mä sanon, että njää. Kyllä mä voin sen sanoa, että jos mä en olisi tällä hetkellä niin sekavassa mielentilassa, niin mä sanoisin, että tää on aika hyvä. Kyllä mä oon ihan tässä vieressä, ei tarvii heitä. Fatserin kalenteri. Okei, nyt on Fatserilla paikka laukoa, koska mä aiemmin taisin antaa niille jostain. Mä annoin Dumlessa vähän kuraa. Karl Fatse. Kuka se on? Mun ukki. Onko? Karl. Ykkösluukusta tuli Fatserin sininen. Otat sä... Mä otan 20-luvun. Kaikki on samanmuotoisia, eli oletettavasti kaikista tulee sama konvertti. Hei, ota sä 4, niin mä otan 20. Mä otan 4. Joo, ihan sama minkä otatte, ne on kaikki Fatserin sinisiä. Mutta, täällä on kreemiä sisällä. Onko? Eli kaikki ei ookaan? Ei oo. Tää on niinku tää mansikkajogurtti, tää on hyvä. Okei, eli vähän yllätyksellisyyttä on mukana. Herät siinä 6, laitat kahvit tippuu. Tai en mä ikin noin aikaisin herää, mutta hypoteettisesti herään aamulla. Ja mä herään 8, kahvit tippuu. Ja sitten
mä aina tiedän, että mä saan suun makiaksi. Aina Fazerin sininen sinne sulamaan huulen alle. Poskee. Niin, siis mun mielestä ihan hyvä. Vakio. Aika hyvä. Joo. Noniin, jes hyvä. Mitä hintaa? 12,80. No tää on tätä Dammeli Kismetti Smarties juttua. Tää on tätä samaa kasti. Mä annan kyllä aika hyvä, koska mä tykkään vaan Fazerin sinisestä. Mitä Kevin sanoo? Nää. Joulu on peruttu. Noniin, no mä siinä sanoin joulupukin suosikki, niin sit saadaan se tonne aika hyvä. Ja ite vaihto vielä. En mä vaihtanut, mä en sanonut mitään. Mut nostetaan nyt Herran Jumala toi lihakalenteri. Joo, herranjestas, se on kyllä pakko nostaa. Sun pitää päästä eteenpäin tosta lihakalenterista. Ei kun se on oikeesti pakko nostaa. Mä oikeesti voisin ostaa sen. Siis legitisti pakko nostaa. Chupa chups. Kalenteri. Tämähän on viime vuodelta, muistanko oikein, että tässä petyttiin. On hyvä, on hyvä, on hyvä. Mikä toi on? Mä luulin, että tuolta tulee vaan tikkareita. Tai jotain buranaa. On hyvä, on hyvä, on hyvä. Mä otan numero 16. Siinä on Ollille. Kiitos. Mikä täällä on? Tää on joku, onks Center Shock? Toikin on hyvä. Mä kyllä yllätyin, mä ootin, että tää on tikkareet vaan. Yllättävää. Voiko olla teollisemman näköistä karkki? Todella kirpeä. No, mulla oli sama kuin sulla. Tää on purkka. En mä pysty tota vetää. Kirvelee ihan pirusti. Ei, mä oon ihan valmis. Mulla tuli afta suuhun. Mullakin. Pöntöstä alas. Älkää tuomitko yhden karkin takia. Kaikilla on toi sama. Eikö se ole ihan hirvitys? Noniin, otetaan äänestys. Mä sanon vaan, että kaikki on peruttu. Ihan peruttu 12 oikeesti. euroa maksaa. Ja ei sekään ole hyvä. Peruttu. Kaikki on peruttu. Oho. Hyvät naiset ja herrat, ollaan päästy viimeiseen kalenteriin, joka ei maadu luukusta. Remix! Remix! Otanko tää viimeinen semmosella niin kuin rauhallisella joulun, niin tää on meidän joulurauhan julistus. Joo, kyllä. Eli me niin kuin nyt, ei se on, rauhassa otetaan karkit, pureskellaan ne, rauhassa arvostellaan se, toivotetaan hyvää joulua ja vähän promotaan kirjaa. Siis mä en muista joulurauhasta mitään, että se pressaa promoa lopuksi jotain. Totta kai nyt kun vaalikausi lopussa hänelläkin, niin Jos te vaikka joku syöttää mulle ihan karkin, niin mä voin laulaa teille tässä joululaulun samaan aikaan, kun maistelet. Voiko se olla vähän niinku semmonen Suno AI? Me heitetään sulle promptit ja sä keksit oman joululaulun ja laulat sen. Okei. Rauhallinen, melankolinen. Melankolinen. Ja aiheet on joulukinkku, avanto, lumiukko. ja joulusauna. Ja nyt me rauhassa syön näitä karkkeja ja sä laulat sitä. On taas joulu tullut meille. Joulusaunaan me mennään. Wow. Siis et sä voi improja vetää vaan wow. Tuolla pelataan aikaa, että miettii niitä seuraavia lyriikoja. Toi on kun koneeseen tulee loading, please wait. Hinta ei oo paha, 25 euroa. Ei oo paha. No kato kuinka iso toi kuitenkin on, verrattuna niinku... Ja hyviä karkkeja. No äänestyskierros, mä aloitan, mä heitän joulupukin suosikin. Joulupukin suosikki mäkin olisin sanonut. Pitää kompensoida. Aika hyvä. Älä pilaa nyt joulufiilistä. Okei, haluaisin nostaa. No sanotaan joulupukin suosikki, niin tulee kiva mieli kaikille. Ei, hyvä. Onks tässä nyt the final list? Hyvä jätkäät, hyvin taas kärsitty. Tähän video. Tuntuupa pahalta. Ei muuta kuin painakaa tykkää, tilatkaa kanavaa ja ennen kaikkea hyvää joulua. Hyvää joulua! Sä siivoat kyllä itse täällä. No se joulu tulee aina siitä, kun setä vähän piiskaa.